täällä on pääkkäri hetkiä varmaan lähestytään kovasti. Jaha. Vaihdetaan hahmoa. No niin, Batman, näytä taitosi. Näytä uudelleen. Kaikki kerätään. Ahaa. Nyt mä tiiänkin. Elikkä tuo pitäisi kuljettaa tuonne Robinille. Se Robin jää roikkuu siihen. Niin, ja nyt vetään toiseen suuntaan. Vitsi, mikä buslee! Nyt onkin jännittävä, että mitään tässä pitää tehdä. Eikö hypätäänkö tuon päälle? Vitsi! Ei tässä nyt ihan näin pitänyt käydä. Noniin. Hyvä. Ei! Ei ole mene sinne! Noniin. Olipa tuskallista. Ei kolluppi. Eipä jää kikkaile sen enempää nyt. Rahat vaan talteja menoksi. Tässähän kohta päästään Pakkasherraa vastaan taistelemme. Sehän on best. Aha. Okei, siellä on jätski. Selviä. Mä mennään tänne. Hyppy. Askel hyppy. Jaha, Robin ei päässyt sinne. Magneettipoika menee tuonne noin. Ootko kattonut sitä Gotham-sarjaa? Joo, oon kattonut koko Gotham-sarjan läpi. Piru hyvä. Välillä ehkä vähän väkisellä vetty pitemmäksi, mutta tosi mielenkiintoinen. Tykkäsin kyllä kovasti. Ja siinä on ihan hyvä se Jokerin näyttelijäkin. Mitä mun piti painaa? Jiitä. Mm-hmm.
päästään tällä. Oliko, että tää avulla vaan päästään tuonne ylöspäin sitten. Okei. Okei. Koko ajan. Mitä ihmettä? Onko se noin tehokas? Hei. No niin, kiipeä. Mitähän tässä nyt pitää tehdä? Ei, hyvänen aika. Tää oli yllättävän paljon. Ite tykkäsin kans, ja sit maailma on tehty hyvin. Joo, se kyllä jäljittelee aivan perhana hyvin, niin tuota koko Judemi. Pitääkö mun nyt kiivetä tänne? Mä oon ihan hukas. Eikö se valu aina tuonne? Ei mitään helkkaria. Äkkiä vaihto. Vaihtopenkille. Mitäköhän se tänne saa jotenkin ampuu niitä tötteröihin. Tänne. Tutu tänne.
Jäämies pystyy raskaan varustuksen kanssa hyppiin. No nyt päästä näihin magneettijalkoihin. Voi että. Onpa kiva. Ilmeisesti Batman pitää jättää nyt huolehtia nuista. Sitä mä ihmettelen, että miksi se jäämies nyt nosti tää. Ei, älä mene sinne. Batman vaan möllöttää tuossa. Tulis, että sillä olisi niinkö joku ideakin. No niin. Sille ihan rauhassaan tää etenee. Eihän tää kenttä nyt hyvin menny. Silleen pakko myöntää. Siitä alusta ja... Niin, kokoa. Sinänsä ihan hauskasti ne elokuvat on tehty sitten näihin perustu, että mestarirakenteen ja muuta. Puhutaan niissä Lego-leppossakin. Tukee ihan hyvin tätä peligenreä. Robinkin voisi vaikka mennä työntämään tuota kelkkaa. Ehkä ihan speedrun-aika. Ei kyllä oo. Varsinkin näin ensipelaamisen. Mä en oo ikään ennen pelannut tätä. Aha. No niin. Vielä yksi isku pitäisi saada läpi. Oho. Magnet suit. GG. NEZ. Not easy.